Kalliosaaressa keskellä Kankarijärveä. Tämä on mulle kihniöläistä sielunmaisemaa. Tämä on mun kihniöläinen sielunmaisema. Järvet on Kihniön yksi jutuista. Meillä on yksi järvi per vuoden jokainen viikko. Ja niistä järvistä kaikista rakkain on mulle tämä Kankarijärvi, jonka keskellä me nyt ollaan. Mä asun tuolla länsirannalla, melkein koko ikäni on siinä asunut, ja meidän sukuhistoria kertoo, että itse asiassa meidän esi-isät on ollut niitä ensimmäisiä vakituisia asukkaita tuolla länsirannalla. En tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta niin meidän sukupolvelta toiselle juttu on kiertänyt. Tää on tosiaan Kalliosaari, ja nimensä mukaisesti niin tää on tämmönen kalliopiikki täällä keskellä Kankarijärveä. Ja täällä on hienot silokalliot tuolla pohjoisen puolella, ja me ollaan tämmöisellä isolla siirtolohkareella tässä juuri, ja tuossa näkyy nuotiopaikkaa, ja tää on oivallinen tämmönen kesä- ja talvirantakohde. Ja me ollaan kyllä, varsinkin kun lapset oli pienempiä, niin ainakin kerran kesässä ja kerran talvessa tuntui tänne, joko talvella hiihtäen tai potkukelkalla, ja sitten kesällä soutaa ja tehty tulet tuohon nuotiopaikalle, paistettu makkaraa ja sitten juotu eväskahvit. Tää on mulle, varsinkin nyt kun aurinko paistaa ja kesä on tulossa, niin pala kihniöläistä taivasta. Ja mulle tosi tärkeä paikka ja sitä kihniöläistä hienoa sielumaisemaa.